täällä ollaan kuule Rukalla. Prinsessa Diana, mikä on vialla? Sun käyttäytyminen on muuttunut, ootko sä jostain suuttunut, en tiedä. Mun pakko tietää, onks musta kaduilla jotain kuulunut, oot yhtäkkiä niin murtunut. No niin, morjesta vaan, täällä ollaan kuule Rukalla. Aivan ihanassa kelissä niin kuin näette. Ja pitäis lähteä työstämään vähän jotain klippejä tonne parkkiin, että saa nyt tää, tuleeko tästä taas yhtään mitään, mutta lähdetään kattoo. Yes. Severiä löytyy, Elia löytyy ja Toivo löytyy myös. Samppa. Ei oo Samppaa joo. Samppa on vieläkin sairaalassa. Sampalle kävi vähän ylläri viimeksi, niin ei oo nyt messissä. Ensi vuonna Samppa, jos me päästäis yhtä aikaa laskeen. Mennäänkö? Ja kun mä alan kattoo, että äijä kusee vittu. First you get that money, then you get that power. If you tune in, no more you that power. Now you walk around with fingers in your trousers. Diamonds bullying on my chest, no fucking blouse. Bitch, I make it rain, y'all. You did that. Ain't want no thing about you. Still that. Hit her with that blocker, nigga, get back. Be that bitch that never crack, get back. Before I go in, I just say I spot my bitch. Tää on vittua! Mä ajattelin nyt vähän aika lähellä tässä. Joo! Like a brick. I'm the jealous, I know Jimmy, he got racks. Yeah, bitch, I'm bleeding like a tank. Roll it, put me on your back. Never show my diamond yellow like a tag. I'm a cat, I'm a tag. No niin, oli vähän huono ländi, mutta ländi. Joo, flatti 0. Joo. Oli muuten oikeesti varmaan huonoimpia ländejä, mitä on tullut. Wow! Afterbank koliselle. Ja Elia hoitaa. Ei tästä pojasta oo mihinkään mitään. Wow. Tulee YouTubelta bänniä. Porasin sormen. Noniin. Yes. No kun toi on nyt ainakin mennyt tuolta joo, mutta niinku... Bitch, I dig it. I eat ice cream with my chicken. Bitch, I'm rich just like a Simmons, not Lil Dicky. If I got legs, bitch, you know I'm gonna get it. She got good head, so she welcome to my... Nyt käydään testaa yksi droppi tuolla pessarilla. Katsotaan onks kuin jäinen. Joo. Pitäis olla ihan hyvä. Joo, tässä on nyt tää droppi. Ihan hyvän kokoinen. Varmaan joku 3-4 metriä. Yhden testihypyt käyty vetää. Onks valmis? Joo. Prinsessa. Yeah! Sattuko? No ei tullut missään. Mä vedin ihan ohi tosta ländistä. Joo. Mä vois vetää uusiksi nopea. Joo, mennään vetää uusiksi. Kiitos. Noniin. Mulla on hoppu hengestä tullut. Joo, venää sinne vähän aikaa. Joo, uusi yritys. Onks valmis? Prinsessa Diana, mikä on vialla? Sun käyttäytyminen on muuttunut, ootko sä jostain suuttunut, en tiedä. Mun pakko tietää. Tulisiko tuolta pari fani? Nyt tulee. Yeah. Respect the send. Ei mitään, lähdetään parkkiin. Joo. Parkki kutsuu. Ennen kuin musta tuli tämä superstara, ennen kuin pidin
sen jälkeen? Mitkä on mun prioriteetit, mikä on mulle tärkeä? Sä mietit, ootko mun ajatuksissa vieläkin? Onks meillä voimaa, palaako tää liekki? En feida noin vaan, vaik pyörin täs ku kieppi. Kato niin paljon roinaa, ihan tää mun mieli. Prinsessa Diana, mikä on vialla? Sun käyttäytyminen on muuttunut, ootko sä jostain suttunut, en tiedä. Oli muuten 5 vain, että ois ollut siinä. Mulla ei ollut tarpeeksi vauhtia, mä tunsin sen, mutta mä yritin silti. Diana, voiko tän raiteelle takkas viedä? Diana, kaikki peli laitan ihan kaiken tiskiin. Jos sut menetän, joutuu sydämeni kipsiin. Sulla on vapaa tänään, mut on keikalla. Tänä vuonna mulle ei ole aika reissaa. Toivoit matkaa Italiaan tai sit Kreikkaan. Valitettavasti et saa passisutta leimaa. Tai silleen, tää on nyt kurauta on kumana. Mulle ei oo ennen ollut mitä sit kiitän Jumalaa. Feikki 4 tohon Dromedaariin. Masennuksen humala, tää raha toimii parannuskenona niinku pulalla. Tai silleen, mulla on traumoihin. Vyössias pidin farkkui pystys nauhoihin. Nyt on tauluihin, nopee tahutoihin. Täällä on moni, jolle ei ole samoin. Joo, siis kyllä se nyt ainakin seuraavalla menee. Tuleeko 8? Ei tuu. Onks musta kadulla jotain kuulunut? Oot yhtäkkiä niin murtunut. Diana, kerro mulle, onks meistä tähän vielä? Nois. Nice. Se oli oikeesti kliini. Ai että toi oli hyvä tunti. No varmaan. Joutuu sydämeni kipsiin. No niin. Huutaa. Oh! Nice! Nyt mä näin. Joo, ei kiinnosta. Se on niin helppo temppu, että mulla vaan kun mä onnistumissa. Hei, sähän sait sen nyt. Joo. Hyvä, teikö kontti kanssa? Kontti 2 joo. Hyvä Elia. Nyt me voidaan lähteä. Niin, lähdetäänkö vaan? Mennään vaan. Kyllä täysin, että vaan kaarta. Se oli hitaamalla. Miksi tässä? Näyttää vähän vaikealta toi Elia-homma, että on vähän helpommin tälle. Ja kaikki levis. Tässä on kuule kunnon vehe, ai. Kohta ollaan ojassa. Mulla on nähnyt tää lisävaruus. Joo, mitä sä niinku teet? Flexa. Kohta ollaan ojassa. Mutta Ilusia niin vetää. Shout out Ilus, come on. Kohta ollaan ojassa. Oot sä kunnossa? Onko se päällä? On, nyt on päällä. Film day is over. Eiku mitä?